Essi. Mihin mulla on menossa? Sama. Ja mistä sä oot tulossa? Töistä. Espanjasta ensin. Työlennolla. Sitten nukuin 2 tuntia. Menin töihin. Ja sit tulin tähän. Oh yeah. Mutta siis ei väsytä vielä yhtään. Hyvä. Mikä on positiivista. Yeah. Here we have your GPS trackers. And we have as well stickers for you. Yeah, best. Through social media, through the activity, show that is hitchhiking is fun, easy, and safe. Sataki osaa jonnekin päin. Ei tiedä vielä minne, mut loppu täällä on menossa. Niin kuin se näkyy. Mehän mennään siis tonne punaiselle reitille. Mennäänkö? Muutama muunkin liftaaja. Lähdetään bussilla. Me karistetaan vielä. Bussilla tien varten. Joku ehti ennen meitä. No tuo risteys. Ei me voida mennä samaa. Itsi vie. Voidaanko mennä? Käydään juttelemaan niille. Ei olla saatu 2 minuutissa. En mä tiedä. Haluatko sä mennä Tampereelle? Tampereelle. No eikö se ole, te mennä tästä punaista reittiä? Joo. No, okei, me tullaan noin, kaikki. Noin tulee mukaan. Me lyöttäydyttiin toisen tiimin kanssa samaan autoon. Kyllä. Ja ollaan menossa puoleen väliin Tamperetta. Mihin se oli? Ei oo puoleen väliin. Nurmijärvelle. No jonnekin. Pois Helsingistä, niin. Se on hyvä. Mikä teidän tiimi on? Me ollaan Rapa Forever. Nice. Hei te olette. Me ollaan Hijackers. Hauska tutustua. Moro. Eka kyyti. Voitettu. Voitettu. Oh. Onks mun ylimäärä? Hei mun laukku. Ai se on siinä. Me päästiin yhteiskyydillä tänne Nurmijärvelle. Me liftattiin kyytiä ja sitten oli 2 tulos just samalle spotille, niin otettiin sitten ne kyytiin, koska tässä on hyvän hengen kilpailu, eikä mikään sellainen, et itsekäästi vaan, niin. Ei ketään mukaan tuotella. Me ollaan nyt eri spoteissa heidän kanssa, koska ei varmaan kukaan ota 4 ihmistä kyytiin, niin nyt me jäätiin sitten eri spottiin. Sieltä tulee auto. Ei se tuu. Tampereella olisi tarkoitus mennä. Hyvä. Sinne menee meidän toivo! Kaikki ok. Onnistettava ylös. On tulossa uusi auto. Epätoivo. Epätoivo on jo vähän kova. Kartti lohdukset. Täällä ollaan yhä. Possukin liftaa. He luovuttivat paikan suhteen ja lähtivät eteenpäin jatkamaan. Ollaan vieläkin täällä. Ollaan varmaan 1,5 tuntia jo. Mulla on oltu yli 1,5 tuntia täällä. Et ikinä jos Suomessa on näin nihkeetä, että Seinäjoella 45 minuuttia oli odottamaan. Mutta ei kyllä tällaista ollut. Mitä se siis sanoo? Et me vaan tarkoittaa kiinnitykset. Joo. Ei. Väärä hälytys. Ei päästä me jo innostui, mut sitten ne pysähtyi vaan, että ne kattoo kun kiinnitykset, kun ne oli katolla jotain härpäkkeitä. Niin. Ei päästy Tampereelle. Et mein tän liftausurakan suurin saavutus oli päästä 20 kilometriä Nurmijärven. Mikä teidän tiimi on? Tiim Musta Lilja, koska Laura Musta ja Veronika Lilja. Oo. Oh. 50 joukkuetta. Ai 50 tuli täältä. Sunnuntai. Mä lähtin ensin. Kilpa
Jyväskylän kautta. Niin se Jyväskylän kautta on helpompi, mutta sitten tulee aika rangaistus, jos menee helpompaa reittiä. Me ollaan jollain Voltsikan lähellä Tamperetta. Tästä on oikeesti varmaan kuin 10 minuuttia enää Tampereelle. Toivotaan, että saadaan tästä äkkiä kyyti, ettei tarvitse tänne jäädä jumittamaan. Äskeinen kyyti oli pelastus. Et se oli kyllä. Täällä vähän sataa. Onneksi päästiin tänne asti. Epätoivon hetkiä oli havaittavissa. Mutta ei ole enää. Nyt on taas toivo korkealla. Mukavia tyyppejä oli. Miten pitkään mä oon ollut tässä? 40 minuuttia. No. Täällä ollaan seistu Huotsikan pihassa. Ei ollut paras paikka. Se tulee auto. Me päästiin tuolla keltaisella autolla tänne jonnekin. Jossain lavatanssipaikassa. Tanssimaan mennä. Lavatansseihin ja nyt yritetään päästä vielä Tampereelle. Tosi lyhyitä kyytejä on ollut tähän mennessä. Hei, autot! Tultiin sieltä lavatansseista takaiselle päätielle. Ja tässä autot menee niin sairaan kovaa, että me ei varmaan ikinä päästä Tampereelle. Mutta ei se mitään, meillä on positiivinen mieli ja me ollaan edelleen sitä mieltä, että me päästään huomiseen mennessä sinne Keminmaahan. Kyllä. Niin. No se oli väärä hälytys. He eivät ole menossa Tampereelle vaan Mänttään. Tässä nyt on vielä seistaa, mutta tää on paljon parempi paikka. Lauantain puolella mennään. Kello on jotain puolilta öin. Viimein päästä Tampereelle. Meillä on mennyt 6 tuntia mennä Helsingistä Tampereelle. Että... Mutta seuraava kohde on Vaasa. Tai noin Vaasa, mutta sinne päin. Sinne päin. Ja nyt me ollaan vieläkin täällä Tampereen lähellä, niin kuin täällä huoltoasemalla. Joku ystävällinen mies heitti meidät tänne. Ja nyt tässä vähän syödään ja sitten yritetään päästä yötä vasten sinne Vaasaan Kurikkaan kohti. Jos saataisiin joku yörekka tai joku vastaava, ettei jäädä tänne huoltoasemalle. Ja se on hodaria. Tää on aika tulista. Nää on chilinakkia jotain. Määrinpäin. Lärää! Mä en ikinä yhillä jäbillä siellä. Vaasa. Delicious! Anni, kello pois. No niin, me ollaan saatu rekka kyytipäätökseen. Päästiin tänne. Mikä paikka tää on? Mikä paikka tää on? Hei, se on jalasjärvi. Mikä te... Ei, kun... Jalasjärvi ohi me mentiin just, ja tää on niinku... Tää on joku, hei, tää on me tiiä. Mikä te... Niin, about jalasjärvi. Mikä teidän tiimin nimi on? Poni ja Peippo Express. Poni ja Peippo. Poni et Peippo Express. Tavattiin toisia liftareita. Jep. Ajettiin ihan peräkkäin tyyliin se koko matka sieltä. Me ohitettiin tiedä. Joo, me nähtiin. Mä en katsoa sieltä, mä ei siellä ole ketään kyydissä. Niin, sitten. mä katsoin, no varmaan siellä oli. Joo, siellä oltiin. Te olitte siellä jotenkin puskin takana, ettei teitä näkynyt sillä lailla. Me oli ihan siinä niin etupenkillä, että Laura oli siellä takana. Siinä oli sillä, joku sellainen epämääräinen paikka kolmas. Mut seuraavaksi olisi tarkoitus mennä Kurikkaan suorittamaan checkpoint jollekin näköala tornille. Siinä on enää 16 kilsaa. Että... Vai mitä sitten näistä käyttäisi? Takas tien varteen, et ei olla päästy puolta pitkälle. Mut nyt yritetään uutta taktiikkaa. Tän huoltsikataktiikan jälkeen. Ei me oo hirveesti nukuttu. Ja tää yritetään päästä niin Kurikan näköala torniin, jos täällä nyt joku auto tulisi ees. Mä oon nukkunut siis 2 tuntia silloin. Edeltävän hyvänä, mutta nyt ei vasta yhtään. Et kyllä
Aa, ulkoilma virkistää. Hei, siellä näkyy valot. Onko? Kaukana. No, mikä meininki? Siis me ollaan pellon keskellä. Ja täällä ei siis kulje autoja, koska kello on 4 yöllä. Voi olla osa syy. Mut siis ikinä ei ollut näin nihkeetä liftausmatkaa. Et aina ennen on kaikki pysähtynyt vaan täysin heti siihen. Ja sit täällä joka ikistä kyytiä pitää jotenkin maanitella tunti. Nyt tulee auto. Siis me saatiin vihdoin kyyti, siis minuutti sen jälkeen, kun me oltiin parjattu, et ei tuu kyytiä ollenkaan. Niin sitten jotkut bilereissä ollut pojat, niin pysäytti itsensä siis siihen. Ja heitti meidät tähän tornille, ja se näkyy tuolla. Tai siis ei näy, koska on sumuista, mutta nyt me mennään katsomaan sitä. Ensimmäinen checkpoint. Täydellistä. Me just tultiin sieltä ja nyt sitten yritetään päästä Seinäjoki, Kokkola, Kalajoki. Just meillä oikea Seinäjoki. Siis miten on mahdollista, että me tullaan sieltä näköalatornilta, epätoivoisena kävellään tien varteen, siihen pysähtyy bussi, bussista tulee kaksi liftaustiimiä menossa sinne tornille, ja me mennään bussin kyytiin. Liftattiin just bussilla siis tänne, ja nyt lähdetään Seinäjoelle. Vielä kaikki huomioon, just silloin, kun samaan sekunnin, kun me tultiin siihen risteykseen, niin se bussi pysähtyi. Ja niin. Siinä oikein luki tilaus, ajo. Mitä tapahtui? Mitä tapahtui? Piti juosta sen perään. Kun me ei pahvit jää se auto. Oikeasti sydän kautta. Missä se vaatii? Tuossa. Mä oltiin tosi epätoivoisena tuolla jossain risteyksessä joku tunti sateessa. Lopulta meidässä otti joku mies kyytiin ja nyt me ollaan Laihialla ja odotellaan kyytiä Vaasan päin. Ja meillä vaihtui lennosta suunnitelma. Piti mennä Seinäjoelle ja Kokkolaan, niin nyt mennäänkin sit Vaasaan ja Kokkolaan. Tuo oli pakko vaan päästä autojen lämpimään ja nyt äkkiä se kyyti sinne Vaasaan. Fantastic again. Essi sai viimein ruokaa. Vihdoin löytyi Hesburgerin. Syvälle on vajottu. Häämäärästävät. Näin on. Ja Ray Junior. Särkillä.
Järkillä. Kemiä kohta. Viimeinen kyyti. Himo hieno auto. Tässä on kattoikkuna ja kaikkea. Tuo on vähän hiljainen tyyppi. Me ei oikein kuultu, että mitä se tekee ja että mihin se on menossa ja mikä homma. Mutta ainakin kovaa se ajaa. Et ehkä me ehditään perille ennen kuin 24H tulee täyteen meidän lähdöstä. Eli tasan tunnin päästä. Missä se vene on? The front door is over there. Ah. Siinä se vene. Siis tuohon nyt pitää mennä tuohon veneeseen. Veneestä on maali, kyllä. Kiitos. Selvittiin tänne asti. Hypätkää veneeseen, niin saattiin virallisen ajan. Nyt veneessä. Perämpeen paikan. Okei. Okay. Kello 18.31. Yes. Nice. Onneksi olkoon. Kiitos. Voitte poseerata veneessä. Vihdoin me ollaan saavuttu Kemiin, ei mene määrä päähän. Meillä meni 24,5 tuntia ja saatiin 16 kyytiä. Ja täällä ollaan. Ja seuraavaksi teltta pystyy. It's the sixth time that we organize this. It started just as a funny idea when we were Alexi drunk in the bar in Otaniemi. It has grown into like a fantastic weekend of great people participating. We're really very, very glad and happy and humble that like you wanted to use your weekend like this. Let's applause for everyone. Like, Team Helmi. So here are your diplomas that you can hang. The most awesome trangia that we found in Helsinki that you can share together for your adventures. Se uimassa täällä Kemissä ja ihan huikea liftauskokemus, vaikka nyt välillä olikin vähän vastoinkäymisiä ja sadetta ja oli enemmän semmoista odottelua, mitä oltiin oletettu, mutta päästiin perille ihan hyvässä ajassa ja hyvän sijoituksella tultiin 11 joukkueen. Saatiin vuoteen tosi lyhyitä, mutta oli siellä muutama pidempikin kyyti ja vikakyyti tulisi tähän tänne asti, mutta lähtisin kyllä uudestaan. Jumissa. Katsotaan, miten päästään Helsinkiin. Me ollaan menossa nyt Poriin. Me otettiin kaksi tuntia Oulussa. Ja sit vihdoin me saatiin kyytiin, mutta se ei ole ihan matkan varrella, vaan Porissa. Ja sit Laura tässä. Ihan hädässä vaan oli, että ei me voida Poriin mennä, ettei päästä sieltä ikinä pois. Et se on niinkö 6 tuntia ensin Pori ja me ollaan 9 siellä. Mutta koska me ollaan senkkailijoita ja elämä on ihanaa ja kesä on kauneimmillaan, niin me päätettiin tarttua tilaisuuteen. Saatiin pisin kyyti ikinä. 500 kilsaa tuota Oulusta Poriin. Eli siis väärään paikkaan, niin me haluttiin. Koska se oli 500 kilsaa, niin lupat kohtaa. Ja täällä nyt ollaan Porissa ja toivotaan, että päästään Helsinkiin, koska meidän molemmat pitää olla huomenna töissä aamulla. Ja kello on nyt 10:30. Että olisi päästä pian Helsinkiin. Joo. Täältä ajaa 3 tuntia. Täältä ei mene busseja eikä junia nyt illalla, että aamulla on sitten seuraavat, että toivotaan, että joku meidät nappaa. Ja äkkiä. Pulvilas ollaan. Nyt yritetään päästä Helsinkiin mahdollisimman pian. Epätoivoinen huittinen. Tuolta ei siis tullut ketään. Ei ketään. Voittoauto tulee tuolta!
Missä olemme? Loukussa. Miksi tänne päädyimme? Meidät heitettiin huittisista tänne. Tästä olisi enää 90 kilsaa Helsinkiin. Et alle tunti. Ja täällä ei liiku autoja. Ihana järven rannalla, jossa istun somerossa. Somerniemi. Somerniemi. Mikä järvi tää on? Levopata. Paljonko on nukuttu? Mä oon nukuttu nyt 1.5 tuntia siellä mökillä. Ja sitten se kuski oli tehnyt meille aamupalat ja sit se ajoi meidät tänne Karkkilaan, että päästään bussin Helsinkiin. Ja sitten mä oon sillä voi, että onkohan meillä riittävästi käteistä bussilippuun, niin sitten antoi meille vielä 10. Et varmasti on. Mutta oli kyllä mukava tyyppi. Aikamoinen seikkailu. Hieno mökki oli. Hyvä meininki. Tää katkaistaan pois. Minulla on enää mitään. Ei, kun tässä piti olla hienoa, että sit siihen puheen päätteeksi vaan. Niin, ei nyt onnistunut. No nyt vaan leikit, että nautit elämästä. Tää on video. Tää on video. Ai!